Moi, mä oon Eveliina ja tervetuloa seuraamaan mun päivää TE-toimiston tätinä. Noni, sitten tehdään vähän töitä. Moi, mä oon Eveliina ja tervetuloa seuraamaan mun päivää TE-toimiston tätinä. Hei Eve, mikä sulla on hätänä? Mä en jaksa tätä enää. Mihin sä oikein oot menossa? Mun pitää löytää joku uusi suunta työmarkkinoilla. Mä lähden kokeilemaan uusia töitä.